Moni kysyy, että mitä se sensomotorinen valmennus oikein on. Se on toiminnallisen neurotieteen menetelmä ja siinä katsotaan, että miten meidän hermosto voi. Onko meillä päällä semmoisia vauva- ja taaperoajan primitiivirefleksejä, jotka vaikuttaa meidän olemiseen, elämiseen, tunteisiin, vuorovaikutukseen. Ja jos näitä on vielä päällä, niin kuin aika yleistä on, että ihan aikuisillakin, niin sitten niitä sammutellaan tai integroidaan tarpeen mukaan. Sulla voi olla siellä kuormittamassa semmoisia vauva-ajan liikemalleja, mitkä ei ollenkaan kuulu enää niin kuin siihen sun aikuisen elämään. Ja jos sä vaikka urheilet, niin ne todellakin syö sitä sun potentiaalia siellä ja kuormittaa sun kehoa ihan turhaan. Ja muutenkin. Siihen, kun sulla on niitä primitiivirefleksejä siellä kuormittamassa sun hermostoa ja kehoa, niin siihen me tarvitaan tätä sensomotorista valmennusta avuksi. Sä saat helppoja, yksinkertaisia harjoituksia ja niiden tekeminen vie vain muutaman minuutin päivässä. Sensomotorista valmennusta voidaan tehdä hyvin myös etävalmennuksena, etäyhteyden päässä ja lasten kanssa. On aivan ihana, jos lapsilla päästään jo ajoissa hoitamaan pois niitä turhia kuormitustekijöitä sieltä kehosta ja hermostosta. Ja nythän on menossa myös sensomotorinen valmennus lapsille verkkokurssi. Klikkaappa tuosta alapuolelta linkkiä, niin pääset tutustumaan siihen.